High School of Dino and Hoppy. Buster Button Taidon peli 1991. Onko ne tehnyt Jetsonin kanssa? Hoppy Brot Inkin Nintendon lisensoima peli. Hanna-Barbera sarjakuvia. Yes, yes, hyvää tulee. Joo, on lähkällä mitä ne on HSMR tai jotain kuiskausvideoita kuitenkaan tekee. Muotia tai ei. Meikälä nyt tetun muodin mukana muutenkaan hirveesti ole koskaan kulkenut. Sama homma tuo, jos heviä kuuntelee, niin en mä sitä kuuntele sen takia, että siinä on Suomen lippu, vaan sen takia, että onko se oikeesti hyvä sen musiikki. No, aletaan nyt kuitenkin pelailemaan. Mut tässä nyt ei vissiin kovin vaikeat nää ohjaamiset on. Ai jää, siinä oli tuo, kun laittaa pohjan. Joo, ja kaikki tulee aina takaisin nuo yrvelet. Maista sitä. No eikö tähän mukaan pystynyt hyppää? No älä mene. Semmonen platformeri. Sitten mä niinkö tykkään näistä, että no tippuu nää palikat tuosta alta pois. Mikä se oli Hanna-Barbera, mikä näin. Onko ne piirit, että jos vääntänyt vai sarjakuva vai minkä se. No ei siinä taiton peli tää kuitenkin ole. Miten se kuulostaa niinku se olisi jotenkin suomeista. Sen nimistä. Vähän epäilee, että tuohon aikaan väännetty Suomessa pelejä. Mikä tällaisi retu vai kumpi tää nyt tehty? Tehtiin tästä vissiin elokuva kanssa. Mikä se oli, joku mikä John Goodman vai mikä se on se iso kokoinen ukko, mikä sinä näyttelee tätä just. Ei niinkö sitten tuosta rotkosta pääse yli. Jaha, meni lähelle. Onkohan tarkoitus tuossa? Ai ja sitä käytetään tolleen kun lyön. Jaha, jako eka bossi. Ja nyky ihminen vielä samalla tasolla, ei oo paljon tästä kivikaudesta eteenpäin mennyt. Pitääkö tässä käyttää tätä? No, muistaa taas sitten hyvin. No, se peli ei kauaa kestänyt. Katsotaan nyt. No, oli paljon hyötyä painaa kontinueita sitten. Oh, ei varmaan tässä vaiheessa vielä. Ai jaa, siellä on elämä.
No niin, nyt se on kerätty. Tää vaikuttaa vähän niinku tää luisuus jotenkin tää ukkeli. Ukkeliluisuus sitten. Joo, varmaan ihan hauska peli. Mä en tiedä, jaksaako mä tai kuinka kauan pelaa. Mistä se edes pitäis tehdä? Tälleen se liikkuu niin hitaasti, että ei se kerkee mitään tekee. Pitäis varmaan tätä käyttää. No niin, ajoittelepa sitten tuota. No en tiiä, eikö näitä paljon aattava tuotka. No. No, meneepä taas sitten hyvin tämäkin peli. No joo, meni lähelle. Ei voi lyökkä yhden iskun sitten kerralla. Semmonen rillutus taas tällä. Joo, olkoonpa sitten.